sitten herättänyt maistelemaan kahvia meidän kanssa. Moi vaan kaikkia. Nyt maistellaan kahvina, kun on niin hyvä, ettei sanatuksi saa osa. Vitut on hyvä tuo. Nyt minä syön tätä kahvina muutama iso rinkelin kerran. Et syö muuten. Mitä vittua? Tänään juodaan teetä. Tiedättekö mitä tänne väliin mahtuu? Paskaa tietysti. Siitä kiva sitten ottaa löysää huuleen. Noin. Nam nam. Lentoharrastus rupes menee alamäkeen. No, mä sitten ostin tätä uutta Bud Light -mietoolutta. Pääsin uuteen nousuun. Vitusti saa juoda, mutta lopussa seisoo. Siis kiitos. Koskaan en oo saanut pillua. Enkä saa. Ruves vaan muituttaa, niin pojan kanssa laitettiin firma pystyy muun ja seinän sisse ja laastia pielle. Jasper Pääkkösen näköinen poika siinä sitten viime silauksen siihen teki ja ei enää kuulu nalkutus. Juhlamokka, tunteittaa ja taidoittaa, tietysti Paulikin. Miksi tämä tovi päällä? Mut mitäs täällä on? Flora! Se on vittu keijua. Ihan vitun sama! Pistetään sitä iholle! Hyvä perse! Tällä lailla iholle! Tuntuu hyvältä! Onkiks se mun ajatukseni? Nyt mahtuu mekoon! Tässä on tällainen paluulähetys Turusta! Joo.